Tervetuloa Kiekkoespoon HPK Biorex-otteluun ennakon pariin. No joo, mitä järkevää me voidaan oikeesti sanoa? Kun mä en tiedä, mä tajus siitä pelistä niinku yhtään mitään. Sitten pitäisi olla niinku vähän jotenkin vakavaa, että joo, että tiukka matsi tulossa. Et silleen, niinku, että vaikka Kiekkoespoo, kova jengi, sit siihen katti. Sarjataulukos neljäs, katti. Meillä on ollut tässä päällä sellainen tosi hyvä sellainen oravan kierre. No toi Kiekkoespoo, että se on ihan hyvä jengi ja sarjataulukos neljäs. Ei siinä. Mut me ollaan yleensä voitettu kaikki noin kärkipäin jengit aika hyvin. No ei ehkä voitettu kärkipää, mutta voitettu hyvin niin kärkipää. IFK aika hyvin pelattiin täällä ja sitten Ilves 4-1. Kyllä meillä on tässä niin kuin ollut teemana, että kaikki tähtää tuohon niin kuin lauantai Halloween juhlaa. Aina kun pelattu Espoot vastaan, niin Siili on ollut aika hyvä iskus. Äijällä on muuten aika hieno, toi hiustyyli. Onko tää niinku, pitäis tää rupee niinku pikkuhiljaa mennä parturiin johon? Ottelu isäntä. Peli, Pihla ja Linna. Meillekin tuttu yhteistyökumppani. Iso hatunnosto. Se on äijän duuni. Meikä duuni on ratkannut ongelmat tuolla kentällä. Kun äijällä on meikän kanssa näitä haasteluja, niin tuleeko sulla sellainen fiilis, että sulle maksetaan tästä liian vähän? Jengi on tullut sanoa, että äijä on kyllä niin kuin, odottaa aina, että kun äijän ne haastelut tulee, niin äijällä on kyllä niin hyviä haasteluja. Mitä mä nyt sanoisin? Huomenna Kiekkoespoo vastassa. Koko matsi tulos neljäs sarjataulukossa. Viimeksi pelattiin hyvin täällä, voittiin 5-2, niin veikkaa, että huomenna tulee sellainen 6-1 voitto ja Smuli Aaltonen tekee kaksi maalia.